No silloin kun mä lähden rakentamaan jotain turnausta, niin mä kyllä lähden aina siitä, että se pitää olla kunnollinen se turnaus. Eli se ei saa olla mikään arvonta, ellei sitten jostain syystä aikataulu vaadi sitä, että on hirveän tiukka aikataulu ja ei kerta kaikkiaan pysty tekemään rakenteeltaan sellaista niin sanottua kunnollisempaa turnausta. Mutta jos aikaa on, niin kyllä mä niin kuin luon sellaisen turnauksen, että se on oikeasti pelattava. Joo, no tietysti imartelevaa sinänsä, mutta kyllä mä niin kuin itse näkisin, että kyllä mä niin kuin tämän turnaustyön hallitsen ja ylipäätään niin kuin pokerityöskentelyn niin jakajana kuin siellä turnausjohtopuolella tai esimerkiksi niin kuin käteispelivalvojana tai muuta, että kyllä mä tätä sen verran kauan olen tehnyt, että ei hirveästi pitäisi tulla semmoisia tilanteita, mitä mä en jos jollakin tapaa niin kuin osaisi ratkaista. Tämä on hauska turnaus. Mä tykkään siitä, että tälle turnaukselle on annettu aikaa. Ja sitten toisekseen niin täällä on hieno palkinto, että voittaja pääsee Varsovaa pelaamaan, saa sen matkan, saa hotellit ja saa sen lisäksi vielä sen pelipaikan, joka on kuitenkin niin kuin ihan hyvän arvoinen. Ja niin kuin Varsovankin turnaus, niin se tulee olemaan sitä koko luokkaa, että siellä on voittajalle yli 100 tonnia joka tapauksessa. Eli hyvä turnaus tiedossa ja mun mielestä on hauska tehdä sitten tällainen satelliitti, ihan tämä käytännössä tietysti on. Ja hauska luoda semmoinen satelliitti, jolle annetaan sitä aikaa ja mahdollisuutta. Ja sitten on vielä hienot palkinnot. Ja sen lisäksi tässä oli hauska juttu, että tähän lisättiin vielä nyt sitten viime hetkellä näitä bounty-pelaajia. Eli mun mielestä on hirveän kiva ja mä uskon, että kaikki muutkin pelaajat, myös julkispelaajat, arvostaa sitä, että siellä on ammattilaisia pelaamassa mukana. Eli se luo sen pienen jutun siihen lisää ja varmaan niin kun se on kaikille haastavaa aina, kun istutetaan ammattilainen sinne mukaan pelaamaan. Joo, mä lähden itsekin sinne Varsovaan sitten pelaamaan, että ihan hauska, mielenkiintoista nähdä, että kuka täältä nyt sitten lähtee tästä porukasta niin kun peliseuraksi. Kiitos. Kiitos.